Jaha, rusakka teki maanteille pitkät jäljet ja katsotaanpa. Tulisiko se täältä jostain. Jaha, se on kuitenkin täällä nalli palannut ja pitäisi olla kauris syrjällään. Katsotaanpa miltä tilanne näyttää. Siellä ainakin on punapipoinen mies pellolla. Ja kyllä siellä jotakin tumpaakin näkyy olevan. Tessu aloitti rusakkoajolla ja sitähän me ei saatu nurin millään ja sitten se vaihtui kauriiseen ja se taitaa nyt olla syrjällään. Sieltähän se paahtaa Tessu kaadolla. Saattaa Tessulle uni maistua iltasella. Pitkät on jäljet Tessulla tälle päivälle. Hyvä Tessu! Nyt se jää kiinni. Tessu jää kiinni. Siinä olisi Tessulle kauris, minkä vaihto tuossa hommassa. Rusaakosta tämmöisessä kaurissa. Miten se tolleen kävi? Sä vaihoit? Vaihoitko? No eihän siinä mitään. Nyt vois vähän kelliä. Nyt kun jäi kiinni tuohon. Perkele. Siinä olisi Tessulle kauris, minkä vaihto tuossa hommassa. Rusaakosta muuttu tämmöisiksi kauriiksi. Miten se tolleen kävi? Sä vaihoit? Joo, sehän oli pukki sarvensa jo pudottanut. Hyvä ajo Tessulta ja eipä se nyt sitten haitannut, vaikka rusakko vaihtuikin, kun Pauli pääsi kaatamaan unalla pukin.